Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Ensimmäisellä päästään matkaan, eli lähtö hyväksytään. Kiihdytyksen laukkaa 4 Newport Brodde laukkaa pahoin. 1 Italiano Boko puolustaa sisältä johtopaikkaa. Rinnalla on 3 Ucho. Kolmantena karteeseen 2 Borimester, 4. 5 Com Tough. Takamatkalta paras startti numerolta 6 Noble Boy tulee siellä 5, kun 3 Ucho hakee johtopaikan. 6. 10 Way to Go, sitten 7 Hukador kääntää toiselle sen takana, 9 Efronte Foto sisärata etenee seuraavana, 8 Sahara Sandstorm, avauspuolikka Suchon nimiin takasuoralla 16.2. Toista rataa nyt 4. 13 William Birdland, 5. 12 Don Williams ja sitten 11 Porni Rocky alkuun laukannut 4 Newport Brodde. Toisella letka vielä kaukana kärkihevosesta, joka on numero 3 Ucho. Arna Ruohomäki ohjastaa, takanaan 1 Italiano Boko. Toista rataa vetää 5. sisäparin kohdalla 10 Way to Go, takanaan 7 Hukador. 3. sisällä on 2 Borimester, 4. sisällä 5 Com Tough. Com Tough vaihtaa samalla toiselle. Samalla tekee Ari Moilanen ratkaisuna häniltä numero 12 Don Williams jyskyttää 3. kohti kärkeä. Uchon nimiin 1000 metriä etusuoralla täyteen ajassa 18.3. 3. sieltä vaihtaa toiselle 2 Borimester ja 3. näin kerin ulkopuolella nyt 12 Don Williams. Vielä on 2 kierrosta matkaa maaliin. Numero 3 Ucho saamassa nyt rinnalle numero 12 Don Williams, 1 Italiano Boko jatkaa johtaman kannassa. Toista rataa toisena 2 Borimester ja Don Williamsille on johtopaikka tarjolla. Arne Ruohomäki päästää sen eteen numerolla 3 Ucho, näin 12 Don Williams johtaa Kivikylän voimaliigaa. Paljon tapahtumia, 6 Noble Boy vaihtaa samassa 3. ulos, 2 Borimester tekee yllätysyökkäyksen samalla Don Williamsin kimppuun ja takasuoralla vauhti kiihtyy äkillisesti. Don Williams vastaa numerolle 2 Borimester, joka pyrkii pätkällä edelleen, vielä on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Ja näin se näyttää onnistuvan. 2 Borimester hakee tuo johtopaikan numerolta 12 Don Williams, joka toki ei jää tuohon selkään viipymään. Toista rataa vetää toisena nyt 5 Com Tough, johtavan takana 3 Ucho. Don Williams painostamaan johtohevosta. Noble Boy kävi sisällä, vaihtaa jälleen toiselle. Sitten 10 Way to Go, 7 Hukador toista rataa pitkin ja 12 Don Williams uudelleen johtoon etusuoralla. Toinen tonni on mielenkiintoinen tuon kilvanoin jälkeen 14.3. Paljon tapahtumia. Voimaliigassa, jossa on kierrosmatkaa maaliin, sinne joukon johdattaa 12 Don Williams. Toista rataa vetää nyt 5 Com Tough. Toinen pari 2 Borimester ja 6 Noble Boy. 3. pari 3 Ucho, 10 Way to Go. Se kääntää 3. 3. myös 7 Hukador sekä 9 Efronte Foto. 4. sisällä 1 Italiano Boko, 3. ulkona nyt 8 Sahara Sandstorm, 4. ulkona 13 William Birdland, sitten porukan päättävät Porni Rock ja Newport Brodde. Takasuora viimeistä kertaa 10 Way to Go etenee vauhdilla 3. rataa pitkin kärjen ulkopuolelle, väli 500 aikaa 14.9 ja 12 Don Williams jatkaa kärjessä. Takaa taipunut mitan verran 2 Borimester, 10 Way to Go johtohevosen ulkopuolelle, 7 Hukador myös mukaan kärkiryhmään. Nyt 3. ilman selkää 9 Efronte Foto, 3. kirjassa myös 13 William Birdland. Mutta 12 Don Williams tihentää askeltaan kärkipaikalla, tekee mittaneroa, tekee 2 mittaeroa ja nyt se on jo 3-4 mittaa ja on tulossa loppusorelle lopulta murskaavassa johtoasemassa. 9 Efronte Foto parantelee hyvin ulkoa, samoin 6 Noble Boy tiraa etsii 7 Hukador, mutta paras valoihin palaa 12 Don Williams voittaa aivan pystyyn. 9 Efronte Foto toisena kun Way to Go ja Com Tough laukkaa 3. Hukador, ylivoimainen 12 Don Williams. Päätös 500, 12 minuuttia lähdön 4 esittelyyn.
Voittajaksi vahvistetaan 12 Don Williams, Ari Moilanen, 14-4 voitto tulos. Esittäytymään saapuu voittajakehään paluun tekevän ja kauden avausvoiton nappaava 12 Don Williams. Se oli vahvin Kivikylän voima liigassa. Tallidon hyväkkäät Tampereelta omistavat Markku Nieminen valmentaa. Ari Moilanen ohjasti voiton ja rattaalla voittajaesittelyssä on hoitaja Johanna Kyläkoski. Onnittelut koko tiimille. 14-4 voitto tulos tänään.